Niitä nyt voi tulla kieltämättä tänään, koska tuota virtaa tuntuu yleensä Ponsiolla olevan kyllä niin paljon, että niitä voi tapahtua kovin helpostikin. Ja nyt tulee Perro boksiin, Perro keskitys ja siinä on ensimmäinen paikka! Ja Leo Messin maalitehtailu jatkuu! 5. minuutti ja Kirppu puskee pallon maaliin. Taitaa ottaa vielä pienen kimmokkeen Zaragoza puolustuksesta, mutta oli tyly alku kyllä aragonialaisyleisölle tänä iltana. Pedro taisi saada ensimmäistä kertaa pallon jalkoihinsa haastolaidalla. Diego antaa sen verran tilaa, Diegon järkyttävästä syötöstä tämä itse asiassa lähtee. Siinä Pedron keskitys ja nyt ei kyllä sitten sen paremmin Contini kuin Jarosickaan seuraa kyllä yhtään argentiinalaista. Taitaa mennä nyt Napolista lainalla olevan Continin piikkiin enimmäkseen tai sitten Ponsion. Eita lähtee nyt rymmistymään sieltä keskeltä. Diogo. Rohkeaa peliä Anderilta, pallo tulee kuitenkin Barcelonalle. Ja nyt on neljä vastaan pallo Messillä. Messi edelleen, Messi pikku jättää kaikkia, mikä maali! Voi pojat, mitä taituruutta jälleen kerran. On se huikea, ei muuta voi sanoa. Käsittämätöntä ja Zaragoza fanit antavat aplodeja La Romaredalla. Kyllä se vain niin on, ystävät, että yksi on ylitse muiden tällä hetkellä. Ei sille vaan mitään voi. 66. minuutti ja Aragonia pääkaupungissa Zaragozassa nähdään mitä ilmeisimmin tämän ottelun ratkaisu. Lähes puolesta kentästä. Jarosic ensimmäisenä nurmen pintaan. Sitten tulee Contini. Continia viedään oikein kunnolla ja lopulta ratkaisu. Kova laukaus. Roberto käsien alta. Siinä kaksinkamppailu, jossa Ander jää nurmen pintaan. Tämän jälkeen Messi harauttaa Jarosicin. Sitten tulee vastaan Contini. Contini pyörii ties minne ja lopulta laukaus takakulmaa. Pysäyttämätön. Yksinkertaisesti maailman paras. Messi. Iniesta ja Messi blokattiin tällä kertaa täysin. Pallosta sitten Pedro. Nyt Zlatan menee siellä keskellä. Zlatan! Herregud! Det är inte möjligt! Nej! Nyt täytyy sanoa, että nyt se apina on sitten jo jotain sellaista luokkaa, että otan kesken tämän lähetyksen yhteyksiä kohta komennolla tuonne Ruotsin puolelle, mistä meidän lähetykset kuitenkin tuotetaan, kyselee, että mikä siellä mättää. Tässä on nyt joku isompi salaliittoteoria jo. Messi! Ja Messi! Vaakuttaa sitten illan kolmannen! Jotenkin niin osuvasti juuri siihen rakoon, kun Zlatan tempaisee tyhjästä maalista ohi, niin Messi viimeistelee illan kolmannensa. Siinä on nyt tällä hetkellä superpelaajan ja maailman parhaan pelaajan ero. Käsittämätöntä menoa niin Zlatanilla kuin Messillä. Jotain klikkaa Zlatanilla ja jotain yliluonnollista on puolestaan Messillä jaloissa. Joku taika, mitä ei tällä planeetalla tunnu kyllä muilla kavereilla olevan. Ihan uskomaton kaveri. 3 maalia Valencia vastaan, 3 maalia Zaragozaa vastaan, 2 maalia Stuttgartia vastaan. Siis ihan oikeasti on pakko kysyä, onko tässä enää mitään järkeä. Ja vaikka nyt tässä Arsenal ja Barcelona otteluun on vielä aikaa, mutta ajatelkaapa nyt teki siellä kotisohvalla. Sol Campbell vastaan Leo Messi. Oikeasti. Ei se mene enää edes huumorista. Katsotaanpa tämä tilanne nyt aluksi. Nyt Zlatan!
nyt korostan omia sanojani, mutta nyt käy oikeasti kohta sääliksi jopa. Ensimmäistä kertaa elämässäni säälillä on miestä, joka tienaa 10 miljoonaa vuodessa. Samalla kun Adrian Kolunga tinttaa takakulmaan. Siinä menee Victor Valdesin nollapeli. Jose Aurelio Gain porukka pystyy tekemään maalin nopea hyökkäyksen jälkeen. Nyt on Rafa Marquez pihalla. Rafa Marquez, joka tänä päivänä ei kyllä ole enää ihan se sama kaveri, mikä oli vielä 2-3 kautta sitten. Ja se tulee tuon Zlatanin viimeisimmän missin jälkeen. Nyt jälleen Zlatan boksissa! Antakaa nyt Herran Jumalaten jo tehdä se maali. Ihan oikeesti niistä apinoista on ihan turha puhua. Ei sellaista apinaa olekaan, mikä siellä olkapäällä nyt on. Siellä on niin sanottu Big Four vai Big Five, kun se on Afrikasta, missä on leijonat ja norsut ja kirahvit ja puhuvelit ja tiikerikysymyksiä vai mikä se on vielä koukku. Kaikki on siellä. Se on itse asiassa koko Afrikka tällä hetkellä eläiminen. Myöskin Australia eläiminen, koska Australiassa on myöskin järkyttävän määrä eläimiä. Dani Alves keskitys suoraan Robertolle. Vapaa potku nyt Zaragossalle. Ensiksi Leo Ponsionurin. Sitten Penanta. Ja sitten on ja seuraava paikka ja Herran Jumala! Syntyykö tästä vielä ottelulla Romaredalla? Uskomaton peli kyllä! Pep Guardiolan ilmeestä se näkyy. Nyt alkaa pieni paine jo kertyä. Zaragoza on yhtäkkiä maalin päässä. Ja suoraan sanottuna tätä maalia nyt ei olisi ikinä pitänyt kyllä hyväksyä, koska tämä vapaapotku annetaan liikkuvaa palloa, mutta nyt se menee sitten Delgado Ferreirolta läpi. Nyt on sitten yksi hämmentävimmistä illoista taas pitkään aikaan. Ehkäpä maailman selvin peli kaikkien näiden Messin jumalointien jälkeen ja Zlatanin missien jälkeen, niin yhtäkkiä tästä tulee vielä jännitystä, kunnes Messi riplaa boksissa! Messi ja pilkku! Sadattomaksi vetää, täysin sadattomaksi! Uskomaton ilta kyllä Romaredalla, ei voi muuta sanoa. Zaragoza nousee maalin päähän ja sitten tarvitaan jälleen kerran jumalasta seuraavaa ylöspäin ratkaisemaan todennäköisesti tämä ilta. Messi riplaa 2-3 kaveria ja hankkii Barcelonalle pilkun. Ja nyt sitten jännitetään, meneekö Zlatan ampumaan pilkkua vai ei. Siinä on silloin nimittäin kyseessä se, että Barcelona riskeeraa tässä vielä pisteet. Kyllä. Zlatan pallon takana ja tämä huikea draaman kaari saa nyt vihdoin ja viimein viimeisen loppunsa Romaredan illalla. Zlatan ja kyllä! Ja pist! Meneehän se vihdoin ja viimein maaliin! Toki rangaistus potkusta, mutta kaikkien näiden missien jälkeen tänä iltana Zlatankin onnistuu. Ihan mieletön ottelu tänä iltana. Tällaisia käänteitä ei La Liga-ottelutkaan ihan joka ilta sentään tarjoa. On ollut kyllä huima, kertakaikkisen huima ottelu. Vähän siellä puuttaa taisi tulla huulilta, että ei se nyt ihan Zlatania kyllä tyydyttänyt tämä rangaistuspotku, mutta on se nyt maali kuitenkin.